Nyt se menee tehtaalle. Siellä on pontikkatonkka mukana. Perään! Hi guys, welcome back to the channel. If you're watching me for the first time, my name is Seed and I am super excited to meet you. Okay guys, we're checking out a Finnish video today. All right, the title isn't Finnish. Okay, please let us know the translation of this title in the comment section. All right, I'm super excited to check this video out. If you haven't subscribed to the channel yet, please smash the like button, subscribe to the channel and turn on that notification bell, guys, so you don't miss out whenever I upload a new video. Okay, to my returning subscribers, I love you guys so much. Thank you guys for always tuning in. Without wasting much of your time, guys, let's check this video out. Kohta se turhapuro on kiikissä. Ootko varma? Kyllä. Joku oli soittanut ja antanut vihjeitä. Täältä se turhapuron pontikkatehdas löytyy. Ja kohta se on linnassa. Voi hemmetti. Jossakin rapsahti. Kuuset alas. Turha piilossa! Teidät on nähty! Kädet ylös! Kehikko ylös! No, eikö sana kuulu? Alkaa tulla kuulaa! Täältähän ne gangsterit yllätettiin kesken pontikan keittopuuhien. Voi pahus. Ei tää enää kesken ole. Tää on valmista jo. Jaa, sitä vitsaillaankin vielä. Mutta eiköhän ne vitsit vähene, kun ollaan pari vuotta kuristushuoneessa. Niin. Pontikan keitto, se on hirveä rikos. Vai niin? Mutta me ei olla tietetty sitä. Niin, eihän se turhapuro mitään tiedä. Mutta nyt konstaapelien toimisen todistajana tutkimme rikoksen laadun. Nimittäin alkoholilainsäädännön 6. pykälän mukaan rikos on sitä suurempi, mitä parempaa aine on. Ollaanpa hyvä. Skål! Mitä hemmettiä tämä on? Ei se ole sen kummempaa kuin hevosen kusta. Nyt se menee tehtaalle. Siellä on pontikkatonkka mukana. Perään! Takuulla tämän pitäjän parasta. It's going to hide it. Tervetuloa! No mitä helvettiä sinä? Mitä helvettiä minä? Mitäs täällä oikein säikytellään rauhallisia ihmisiä? Herrat poliisit, tää kiven alla on kunnanjohtaja pontikkatehdas. Kiveä? Eihän tässä ole kuin iso kivi. Niin just! Minä haastan tämän turhapuron ratalle oikeuteen kunnianloukkauksesta. Vai että pontikkatehdas? No semmonenpa juuri. Kattokas poliisit kiven alle. Niin. Sinne ei katsota. Me luotetaan kunnanjohtajan sanaan. Mutta me kun ei luoteta. Ei luotetakaan. Niin, että katsoako poliisit vai katsotaanko me? Kyllä se meille kuuluu. Niin kyllä se meille kuuluu. Pois kiven päältä. Minä en liikahda tästä mihinkään. Kive ei nyvitä. Tai se on potkut. Saa ollakin. Ennen minä nostelen kirjan kuin täällä pusikossa ylinopeuksia. Helvettiin sitä kiven päällä! Tuo on miehen puhetta. No. Ai. Siellä oli keitin. Pontikan keitin, jolla keitetään kiellettyjä alkoholijuomia. Ai. Se tietää sinulle 2 vuotta linnaa. Ja sulle kans. Tämä nimismies on rikostoveri. Se on juonut ja myynyt puolet kaikesta. Hei, mitä juttuja.
Jos tuollaisia puhuu, niin pitää olla näyttöä. Mutta kun ei ole. Ei ole näyttö. Ja teille oikein paljon kiitoksia, että saatiin hänet vihdoinkin kiinni. Kiitos, kiitos. Oli hyvä, että oli nämä poliisit mukana, niin saatiin todistajat. Totta kai, totta kai. Ja kiitoksia oikein paljon tulevalle kunnanjohtajallekin. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Ja eikö ole niin, että isokin tehtaasta ei sitten enää kytätä? Eipä tietenkään. Täytyyhän näissäkin hommissa joku tolkku olla. Täytyy tolkku. Kuule, nimismies! Sinä istut vielä samassa vankilassa! Mitä se roisto siinä karjuu? Vedelkää sitä pampulla pitkin korvia! Joo, se on hyvä. Oh, guys, that was really hilarious, guys. Finnish comedy are just amazing. They are beautiful. Okay, how do they even come up with such funny sketches? Okay, this is indeed beautiful. Okay, thank you guys for watching. If you have any suggestions or recommendations, always drop in the comment section. Okay, thank you guys for watching, and see you guys in my next video. Bye.